25, asemakaavan muutos ja laajennus numero 564, 2065, Oulun Salo Niemeranta Viitonen. Ja tästä keskustelu alkaa valtuutettu Halonen. Olkaa. On vielä pari sanaa pitää sanoa, että se, olin siellä kuuntelemassa Niemenrannassa tätä kaavaesittelyä ja siellä on uusi koulu ja se on viime syksynä avattu ja koulu on jo täynnä. Ja siinä niin kun ajattelen, että olisi hyvä ottaa huomioon se, että kun näitä uusia kaava-alueita todellakin niin kun suunnitellaan ja tänne Niemenrantaakin on tulossa, että on aika runsaasti vielä asutusta, että nämä palvelut on todellakin myöskin siellä ajan tasalla. Tällä hetkellä kuitenkin, onneksi tuli tämä tilastollinen vuosikirja, niin tämä Oulun Salon tilanne näyttää hyvälle, että sitä niin kun kokonaisuudessaan tarvitsee olla huolissaan, että hyvällä mallilla vielä, mutta tulevaisuudessa mahdollinen ongelma ja todellakin nämä palvelut pitää saada niin kuin suunniteltua samanaikaisesti kuin nämä kaavatkin. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, niin valtuuston päätösehdotuksen mukaisesti.